Etkö usein ymmärrä suomalaisia? Ei hätää, monilla on sama ongelma. Tänään näytän sinulle hyvin helpot vinkit, jotta ymmärrät äidinkielen puhujia paremmin. Teemme tänään kaiken hitaasti ja yksinkertaisesti. Suomen kielen pitäisi tuntua kevyeltä. Ennen kuin aloitamme, mistä maasta tulet? Kirjoita se kommentteihin, jotta näen, mistä päin olet. Kommenttisi näyttää minulle, että haluat oppia. Hienoa, jatketaan sitten askel askeleelta. Tänään opit, miten ymmärrät äidinkielen puhujia paremmin. Se on helpompaa kuin luulet. Sinun ei tarvitse puhua täydellistä suomea, sinun täytyy vain kuunnella ja osallistua. Pidä äänesi avoimena ja rauhallisena. Voit pitää pienen tauon ja kirjoittaa. Jokainen sana tekee sinut rohkeammaksi. Videon lopussa teemme pienen harjoituksen. Silloin huomaat heti, että ymmärrät enemmän. Tunnet kielen, et vain sanoja. Monet oppijat luulevat, että heidän täytyy ymmärtää jokainen sana ymmärtääkseen suomea, mutta se ei pidä paikkaansa. Äidinkielen puhujatkaan eivät tietoisesti kuule jokaista sanaa. He kuulevat rytmin, painotuksen, tauot. Juuri se auttaa heitä löytämään merkityksen. Kun opit kiinnittämään huomiota ensin rytmiin, suomi kevenee heti. Kuvittele, että joku puhuu nopeasti. Pääsi yrittää napata jokaisen sanan. Etsit merkitystä, ajattelet liikaa ja yhtäkkiä et ymmärrä mitään. Se on normaalia. Aivosi työskentelevät liikaa. Kadotat virran, mutta jos kuuntelet ensin rytmiä, tapahtuu jotain aivan muuta. Kuuntelet kielen melodiaa. Kuuntelet, milloin lause alkaa ja päättyy. Kuuntelet, mitkä sanat ovat tärkeitä ja mitkä eivät. Ja aivosi voivat rentoutua. Suomella on selkeä sointi, sillä on vahvat painotukset, sillä on selkeät tauot. Kun kuulet nämä kuviot, voit ymmärtää paljon nopeammin, vaikka tunnet vain vähän sanoja. Alussa se on outoa, sillä monet oppijat kuuntelevat vain sisältöä. Mutta rytmi on kuin opaste. Se näyttää, missä tärkeät tiedot ovat. Nyt teemme pienen harjoituksen, ja tällä kertaa et kuuntele jokaista sanaa, vaan vain rytmiä, sillä rytmi on ensimmäinen askel todelliseen ymmärtämiseen. Lue teksti hitaasti ja tunne sointi. Kuule tauot. Kuule vahvat sanat. Kysy välillä itseltäsi, mitä tunnet, kun kuulet vain sävyn, etkä pidä yksittäisiä sanoja kiinni. Oletko valmis? Lue sitten kanssani, tänään puhun sinulle ja puhun rauhallisesti. Lauseeni ovat lyhyitä ja ääneni on selkeä. Pidän pieniä taukoja, jotta voit seurata helpommin. Sinun ei tarvitse ymmärtää kaikkea. Voit vain rentoutua, kuuntele vain sävyä, tunnustele taukoa, tunnustele virtaa, huomaatko miten korvasi herää, huomaatko miten pääsi hiljenee. Jotkut sanat ovat vahvoja ja toiset hiljaisia. Jotkut lauseet ovat nopeita ja toiset hitaita. Korvasi seuraa rytmiä, ei sääntöjä. Tunnetko sen? Lue teksti nyt vielä kerran ja keskity vain lauseen musiikkiin. Päästä sanat irti. Anna niiden vain mennä ohi. Kuuntele vain sointia. Miltä se tuntuu? Tunnetko virran? Tunnetko, että suomi kevenee, kun et taistele vaan kuuntelet? Juuri tämä on harjoittelua. Juuri tämä on rutiinia. Korvasi työskentelee. Pääsi lepää ja ymmärrät enemmän kuin luulet. Nyt siirrymme toiseen vinkkiin. Tämä vinkki muuttaa, miten kuulet suomea. Monet oppijat eivät kamppaile kieliopin kanssa. He kamppailevat merkityksen kanssa. He eivät löydä lauseen ydintä, he etsivät jokaista sanaa, samalla he menettävät kokonaiskuvan. Tänään opit jotain uutta. Et kuule kaikkea. Kuuntelet vain tärkeää. Näin ymmärtäminen helpottuu. Kuvittele, että joku puhuu nopeasti. Tunnet stressiä. Päätäsi jahtaa jokaista sanaa. Lause karkaa sinulta. Tässä alkaa muutos.
Sinun ei tarvitse kuulla kaikkea. Kuuntelet vain vahvat sanat. Sanat kuten huomenna, ei, aina, ehkä, pitää, voi, ongelma, apu, aika, työ, perhe. Nämä sanat kantavat lausetta. Nämä sanat avaavat merkityksen. Kaiken muun voi antaa mennä ohi. Kysy kuunnellessa, mikä on vahva sana, mitä tunnen lauseessa, mikä on ydin. Jos kuulet huomenna, kyse on tulevaisuudesta. Jos kuulet ongelma, jokin on pielessä. Jos kuulet apu, joku tarvitsee tukea. Se riittää. Se on tarpeeksi. Sinun ei tarvitse taistella. Sinun täytyy vain tunnistaa. Mitä useammin kuuntelet näin, sitä rauhallisemmaksi pääsi tulee. Kuuntelet ydintä, et muotoa, Suomi pehmenee, Suomi selkenee. Et enää etsi monia asioita. Löydät vain sanan, jolla on merkitys. Juuri siinä hetkessä ymmärtäminen alkaa. Vinkki 3 on toisto. Toisto on yksi tärkeimmistä työkaluista suomen oppimisessa. Monet oppijat luulevat, että heidän täytyy aina kuulla uusia sanoja, uusia lauseita, uusia harjoituksia. Mutta se ei pidä paikkaansa. Tarvitset ensin toistoa. Toisto rauhoittaa pääsi. Toisto antaa korvallesi turvaa. Toisto antaa suullesi tunteen kielestä. Siksi tämä vinkki on niin tärkeä. Kuuntele lyhyet lauseet kahdesti. Ensimmäisellä kerralla kaikki on uutta. Toisella kerralla kaikki on helpompaa. Korvasi tunnistaa rytmin, pääsi tunnistaa vahvat sanat. Kehosi tunnistaa soinnin. Ensimmäisellä kerralla kuulet vain ääniä. Toisella kerralla kuulet merkityksen. Juuri näin alkaa todellinen ymmärrys. Kun kuulet lauseen kahdesti, jotain tapahtuu sisälläsi. Aivosi rakentavat pienen sillan. Lause ei ole enää vieras. Lause on tuttu. Suusi voi toistaa sen. Äänesi löytää sen helpommin. Tunnet vähemmän painetta. Kuuntelet selkeämmin. Ymmärrät enemmän. Kuvittele, että kuulet yksinkertaisen lauseen, kuten tarvitsen apua. Ensimmäisellä kerralla kuulet ehkä vain sanat. Toisella kerralla kuulet sävyn, kuuntelet tunnelman, kuuntelet mikä on tärkeää. Tämä tapahtuu jokaisen lauseen kohdalla. Toisto poistaa pelon uusista äänistä. Toisto rakentaa luottamusta. Toisto antaa kielen kasvaa päässäsi ja kehossasi. Sinun ei tarvitse kuunnella pitkiä tekstejä. Sinun ei tarvitse kuunnella vaikeita lauseita. Sinun täytyy vain kuunnella lyhyet lauseet kahdesti. Kerran tutustuaksesi. Kerran ymmärtääksesi. Näin opit nopeasti. Näin opit ilman stressiä. Näin opit luonnollisesti. Tee tämä harjoitus joka päivä. Kuuntele yksi lause. Kuuntele se uudelleen. Toista se. Sano se hitaasti. Sano se nopeammin. Tunnustele sointia. Tunnustele virtaa. Tunnustele rytmiä. Kysy sen jälkeen. Oliko toinen lause helpompi? Ymmärsitkö enemmän? Tunsitko soinnin? Jos kyllä, harjoituksesi toimii. Toisto ei ole heikkouden merkki. Toisto on kasvun merkki. Jokainen muusikko toistaa. Jokainen urheilija toistaa. Jokainen ääni oppii toiston kautta. Myös sinun. Mitä useammin toistat, sitä luonnollisemmalta suomesi kuulostaa. Korvasi herää, pääsi rauhoittuu, sointisi selkenee. Toista lyhyitä lauseita ja tunne, miten paranet joka päivä. Juuri tässä alkaa todellinen kehityksesi. Vinkki 4 on oikea esimerkki arjesta, sillä opit suomea parhaiten lauseilla, joita ihmiset oikeasti käyttävät. Tässä on lyhyt esimerkki. Kuuntele kerran ja nyt uudelleen. Huomaatko eron? Juuri näin alkaa todellinen ymmärrys. Ensimmäisellä kuuntelulla kaikki on uutta. Lause on vieras. Sointi on nopea. Etsit merkitystä. Etsit rakennetta. Pääsi työskentelee paljon. Toisella kuuntelulla lause kevenee. Tunnistat sävyn. Tunnistat tärkeät sanat.
tunnista tauon. Näin syntyy selkeys. Kuvittele, että kuulet lauseen, tulen myöhemmin. Ensimmäisellä kerralla kuulet ehkä vain äänteitä. Toisella kerralla kuulet merkityksen. Kuulet sanan myöhemmin. Tiedät heti, että kyse on ajasta. Kuulet äänen. Kuulet tunnelman. Näin opit askel askeleelta. Ota yksi yksinkertainen lause. Kuuntele se kahdesti. Tunnustele sointia. Tunnustele eroa. Pääsi ei enää työskentele niin kovasti. Korvasi ottaa ohjat. Kehosi kuulee rytmin. Tämä on tosielämän harjoitusta. Juuri näin puhuvat oikeat ihmiset. Ei täydellisesti, ei hitaasti, ei kuin oppikirjassa. He puhuvat normaalisti. He puhuvat nopeasti. He puhuvat tunteella. Kun kuuntelet oikeita lauseita, harjoitat korvaasi arkeen. Toista se. Kuuntele lause. Kuuntele se heti uudelleen. Kysy sen jälkeen. Oliko toinen lause selkeämpi? Ymmärsitkö enemmän? Huomasitko sanan, jota et aiemmin kuullut? Se on edistystä. Näin kasvaa tunteesi Suomeen. Sinun ei tarvitse kuulla monta lausetta. Sinun täytyy kuulla vain oikeita lauseita. Lyhyitä, selkeitä, lähellä arkea. Korvasi oppii joka kerta lisää. Pääsi rentoutuu ja olet askeleen lähempänä luonnollista ymmärtämistä. Nyt tulee pieni harjoitus sinulle, sillä opit suomea kuuntelemalla, mutta ennen kaikkea osallistumalla. Äänesi on tärkeä, suusi on tärkeä, tunne on tärkeä. Siksi teemme tämän nyt yhdessä, nyt sinä, toista lause. Hitaasti, sitten vähän nopeammin. Juuri näin alkaa luonnollinen puhuminen. Sinun ei tarvitse olla täydellinen. Sinun täytyy vain liikkua, kuunnella, tuntea. Kun puhut, kehosi ymmärtää kielen paremmin. Suusi oppii uusia teitä. Äänesi varmistuu. Valitse yksi yksinkertainen lause. Esimerkiksi, harjoittelen joka päivä. Sano se hitaasti. Tunnustele huuliasi, tunnustele kieltäsi, tunnustele sointia. Sano sitten lause uudelleen. Hiukan nopeammin. Tunnustele muutosta, tunnustele virtaa. Mitä useammin teet tämän, sitä luonnollisemmalta suomesi kuulostaa. Kyse ei ole paineesta. Kyse on liikkeestä. Kyse on siitä, että suusi oppii, miten suomi toimii. Äänesi tarvitsee toistoa. Korvasi tarvitsee rytmiä. Pääsi tarvitsee rauhaa. Voit käyttää myös muita yksinkertaisia lauseita. Lauseita kuten minä osaan tämän. Tai puhun hyvin. Tai minusta tulee parempi. Sano ne ääneen. Sano ne selkeästi. Sano ne tunteella. Tee harjoitus joka päivä. Huomaat, miten sointisi kasvaa. Kysy jokaisen kierroksen jälkeen, oliko helpompi? Olinko selkeämpi? Olinko nopeampi? Huomasitko, miten lause alkoi virrata? Juuri tämä on harjoittelua. Juuri tämä on edistystä. Suusi pehmenee, äänesi lämpenee, lauseesi saa energiaa. Näin opit puhumaan, et ajattelemaan. Jatka. Toista lauseet. Päästä kieli kehoosi. Jokaisella toistolla tulet varmemmaksi ja vapaammaksi. Rakennat ääntäsi. Rakennat luottamustasi. Ja jokaisella harjoituksella suomesi kuulostaa hieman aidommalta. Näet, että voit ymmärtää paljon enemmän, kun otat pieniä askelia. Sinun ei tarvitse oppia kaikkea kerralla. Sinun täytyy vain kulkea joka päivä pieni matka. Juuri näin suomesi kasvaa. Tänään kuulit, miten yksinkertainen harjoitus voi olla. Toistat yhden lauseen, kuuntelet sen kahdesti, sanot sen ääneen ja yhtäkkiä ymmärrät enemmän. Se ei ole sattumaa. Se on harjoittelua. Korvasi oppii, suusi oppii, tunteesi oppii ja tunnet, miten suomi kevenee. Siksi teet tämä harjoitus joka päivä, vain muutama minuutti. Et tarvitse tuntia, et tarvitse pitkiä listoja. Tarvitset vain rauhaa, toistoa ja rohkeutta. Jos harjoittelet joka päivä, kehityt nopeasti.
Kuuntelet sanat nopeammin, ymmärrät lauseet selvemmin, puhut rohkeammin, ajattelet rauhallisemmin ja huomaat, että osaat jo paljon enemmän kuin uskot. Jokainen pieni harjoitus vie sinua eteenpäin. Jokainen toisto tekee sinut vahvemmaksi. Jokainen päivä rakentaa ääntäsi. Anna itsellesi aikaa. Anna itsellesi mahdollisuus. Pysy mukana. Opit suomea. Joka päivä vähän enemmän. Ja juuri näin tulet varmaksi, vahvaksi ja luonnolliseksi. Kiitos, että olit mukana tänään. Olen tosi iloinen, että opit kanssani. Et ole yksin. Opimme täällä yhdessä joka päivä pienen palan. Kirjoita kommentteihin, mikä auttoi sinua tänään. Kerro myös, mikä on vielä vaikeaa. Siten voin tehdä uusia harjoituksia sinulle. Jos haluat, voit myös kirjoittaa, mistä maasta tulet. Rakastan nähdä, missä te kaikki opitte suomea. Älä unohda jatkaa harjoittelua. Vain muutama minuutti päivässä riittää. Äänesi vahvistuu, suomesikin selkenee ja tunnet olosi varmemmaksi. Kiitos ajastasi. Kiitos rohkeudestasi. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka!